Nyt mä oon vapaa. Eron jälkeinen oma elämä, mutta silti yhteinen asunto. Tää idea on se, että silloin kun sun huono on yhdistettynä isän puoleen, niin sä oot isällä, isän kanssa. Älä jätä niitä siihen, se seinä menee kiinni ihan just. Me on erottu, hyvä ihminen. Sovitaanko, että ei tulla tällain toisen asuntoon? Tässä on Reija, mun entinen rouva, ja tässä on Sinimaria, työkavereita. Sekö mä sulle oon? Mä en jaksa tätä. Johanna Vuoksenmaan uusi komediallinen draamasarja Ex-onnelliset alkaa maanantaina 12. syyskuuta Maikkarilla.